Moikka vaan kaikille sinne YouTuben puolelle. Se on taas puoli vuotta kulunut projekti 101. Ja nyt onkin tämä nelososa tullut sitten julkaisuun. Se olisi 24.6.2018 nyt ja se on meikän nimipäivä myös. Projektiin kuuluu sellaista, että tavoitepainos ollaan pysytty. Ja sanotaan, että se heittelee yhdellä, maksimissaan 2 kilolla. Niin kuin viikossa, ja se ei ole siitä noussut eikä laskenut nyt, ja ollaan niin kuin syöty kyllä muutakin kuin proteiinia ja rasvaa, että ollaan ihan tällaisia hiilaripitoisia energiajuomia käytetty, ja sitten on tätä soijajogurttia, tässä ei ole mitään lisättyä sokeria. Tämä on tosi hyvää, ja tähän sitten vaan funliktiin sitä metsämaria tiivistettä sekaan, niin kyllä tulee hyvää. Sitten toisinaan syödään pizzaa ja toisinaan syödään hampurilaisia, mutta kyllä se paino pysyy aivan tasaisesti siellä tavoitteessa, eli 86 kilossa. Siitä voisi vielä sitten parantaakin ilman lihaskuroksen menetystä, että se olisi justiin rasvasta, jos se olisi pois, niin kyllähän sitä aina olisi varaa pudottaa hieman. Mutta mä oon ollut tyytyväinen tähän ja näin, joten katsotaan puolen vuoden päästä, mikä on tilanne. Nyt ei ole mitään sen kummempaa tässä. Juhannuskin vietettiin rauhaisissa merkeissä, joten ei tullut litkittyä kaljaa tai muutakaan. Pari olutta siinä meinasin juoda, mutta tuli tilattua vähän nyt semmoisia testiksi juomia, jotka eivät oikein maistuneetkaan mulle, joten aika lailla nyt te vain pysytty limpparilinjalla. Se on ensi video. Heippa hei!